Mä oon Emil Björklund. Mä opiskelen rakennusalan perustutkintoa ja musta tulee talonrakentaja. Mulla ei ollut oikein mitään varmaa ideaa, mihin mä menisin opiskelemaan, niin mä hain sitten rakennusalalle, koska mun iskakin oli rakennusalalla. Niin mulla oli sellaista pientä innostusta päästä rakentamaan. Mä oon aina tykännyt tehdä asioita käsillä, niin nyt kun mä oon täällä rakennusalalla, niin mulla on tullut paljon enemmän sitä innostusta tähän ammattiin. Omnia mä halusin sen takia, koska Omnia on siis ainoa pääkaupunkiseudulla, jolla on mahdollisuus päästä tuonne talotyömaalle. Päästä näkemään se, miten asiat tehdään ja siellä saa sen paremman ymmärryksen niistä opinnoista. Tutkinnossa on 3 pakollista tutkinnon osaa, eli perustusvaiheen työt, rakennustyömaalla toimiminen ja runkovaiheen työt. Pakollisten tutkinnon osien jälkeen sä voit itse lähteä kasaan niitä sun omia opintoja niin kuin sä haluat. Opiskelu on ollut tosi mukavaa ja mä oon oppinut, että kavereit saa silleen, että menee vaan puhua, että täällä saa aika helposti kavereita. Ja mä oon oppinut muuraamaan aika paljon. Mä opin tekemään laastia ja miten työmaalla toimitaan. Siellä mä oon oppinut just tekemään ulkoverhousta, eli julkisivuun paneelien laittoja. Mä oon oppinut laittaa ikkunoita ja ovia asentaa. Ihan mukava kokonaisuus. Ehkä ihan parasta on just se, että on mahdollisuus päästä sinne työmaalle. Heti kun mä pääsin tähän kouluun, mä halusin sinne työmaalle, kun me käytiin siellä eka tutustumassa, niin mä haluan tänne heti. Opettajat on tosi kivoja ja niiden kanssa on kiva jutella muustakin kuin rakennusalasta. Että täällä on tosi mukava ilmapiiri mun mielestä ja tää on just sitä, mitä mä haluan. Mä voisin suositella Omnia rakennusalan opintoja sen takia, koska täällä on niin paljon näitä erilaisia tutkinnon-osia, että ihan varmasti joku niistä kiinnostaa. Jos sä tykkää tehdä käsillä jotain, niin sitten kannattaa tietenkin tulla rakennusalalle, että täällä ei ole huolta siitä, että pääseekö tekemään käsillä vai ei.